nopeasti ja Kups tulee nyt jopa 4-2 vastaan, jos vauhti vaan pysyy. Pasanen. Golubitska siitä suoraan väliin. Hämäläinen. Uudestaan Golubitskas. Pelaa taka-alueelle. Tulee 2-0. Kups iskee nyt jämäkästi tähän peliin. Arsalo nostaa jälleen boksiin ja nyt sitten sekoilee Kupsin puolustaja. Tästä tulee peli. Tästä tulee peli, kun ollaan Doginen silmiin. Tuo SJK maalin päällä. Erinomainen jatko pystyyn. Irtopallo ja mitä tapahtuu sitten? Rutantaa vedolle luvan. Arsalo ottaa vauhdin. Laukaus! Arsalo tasoittaa 2-2! Mieletön laukaus! Se kiertää Kups maalin takaa nurkkaan ja peli on tasan! Ottaa mukaan Doni Arifin. Luilu Tumba.